Terve! Mikä oli pojalla mielessä? Joo, sä niinku meinaat, että mun tarttis tuohon sun Satsuman paskaa niinku koskee tämmösillä äijän käsillä. Siinä voi kuule vähän tulla sen hinttarimainen olo, kun mä alan hieroa tosta tuo peltiä vähän silemmäksi. Mutta tietysti jos sä maksat siitä, niin kyllähän sitä ennenkin persettä myyty. Juu, ota toi mun ferkku lainaa, mut hei muista, siinä on pikkasen enemmän niinku sitä pollea kuin tossa sun rakkineessa. Oisit tarkkana sen kaasupolkimen kanssa, osaat sä automaatilla muuten ajaa. Jumalauta!
Jumalauta! Ei hitto, toi on kyllä viimeinen kerta, kun mä otan mitään. Ai saatana, mikä olo. Oi, oi, oi. Oi saatana! Oho! Vittu! Ai hitto, kun se laskee pään niin hituusti. Saatana! Oi vittu.